Oikein hyvää päivää ja tervetuloa seuraamaan Miisas-kanavan synttärihulinoita. Serpentiiniä saa laittaa tähän ja Tomas on täällä mun kanavalla vieraana ja perhana kun jotenkin jännittää, me ei ole pitkään aikaan kuvattu yhdessä, niin on jotenkin vähän tällainen niin sanotusti pientä painetta ja esiintymisjännitystä havaittavissa. Onko sulla? Ei oo, mulla ei oo tollasta. Tänään tehdään eräs legendaarinen video, joka on tehty Tomaksen kanssa mun kanavalle. Legendary. Se on siinä on melkein 1 000 000 näyttökertaa, voitko uskoa? Tää video ei tule kyllä samaa 1 000 000 näyttökertaa edes 10 vuodessa, mutta hei, ei mietitä sitä. Dippimaisteri arvaa dippejä. Eli mä silmät sidottuna arvaan dippejä. Siis kuulostaapa tyhmältä, kun sanoo sen. This is what you've been waiting for. Mutta te toivoitte, että tää tehtäisiin uusiksi, että me tehtäisiin revanssi, koska siinä edellisellä videolla, joka tehtiin vuonna 2017, niin mä en saanut kaikkia dippejä oikein. Mä sain vaan. Joten tää on revanssi. Mietit, että Miisa ei tunnistanut Amerikan dippiä. Se on ehkä tunnistettavin dipeistä. Ja mä en tunnistanut 3 sipulia, mikä oli mun sen hetkinen lemppari. Niin, mutta sen mä voin jotenkin ymmärtää. Sitä Amerikan. Se oli aika fresh, se oli uusi. Sitä, niin kuin, se ei ollut vielä mun makunystyröissä. Ehkä. Mut hei, ruvetaan maistelemaan näitä. Ai niin, yksi juttu piti kertoa. Jos mun kanavalla sattuu olemaan joku uusi tyyppi, mitä epäilen. Epäilen. niin jos te ette tiedä, mikä tämä koko dippihomma on, niin vuonna 2013 mun YouTube-uran alkuaikoina mä lipsautin, että mä rakastan ranch-dippiä. Ja sen seurauksena mun seuraajat, te kannoitte mulle miitteihin, lähetitte mulle postissa siis sadoittain ranch-dippipusseja. Ja sen takia musta tuli dippikuningatar. Rakastan dippiä edelleen ja nyt mä toivon, että mä arvaisin nämä kaikki 6/6 dippiä oikein. Let's go! Ja tietysti tää tehdään silmät sidottuna, koska sehän nyt olisi ihan liian helppo, jos nää näkis. Mieti! Mutta oikeesti ei kaikki siihen pysty. Oliko se niin, että nyt kun mä oon siis tässä, jos jengi miettii, että miksi tää tällainen passiivinen ja hiljainen poika on tässä vieressä, niin mä oon siis tuomari. Kyllä. Ja Tomas ottaa sieltä kupperoisen ja näyttää, siinä on hienosti teipattuna dippi kylkeen. Mutta paljastanko mä siis sulle? Et tietenkin. Mä arvaan sen. Ei, kun mä tarkoitan sitä, että paljastanko mä sulle sen jälkeen, vai kun sä oot arvannut. Tietenkin. Ei, mutta sittenhän sä pystyt eliminoimaan niitä jatkossa olevia. Eli mä varmaan en paljasta siinä arvauksen jälkeen. Me viimeksi paljastettiin. Nyt ei paljasteta. Hei, pitäisikö hakea paperia ja kynää, että sä voit laittaa ne ylös? Mäpä haen nopee. Paperia kynää. Lisukkeena meillä siis näiden dippien kanssa on klassinen kartanon perunalastu. Saat poimia edestäsi kartanon perunalastun. LSD, limsa, sipsidippi. Missä se limsa on? Löytyi. Sieltä löytyi hyvän kokoinen sipsi. Tuntuu muuten aika kookkaalta. Ja otetaan tästä ensimmäinen Dippendal. Dippi. Näkeekö se nyt mikä se on? Mä en näe. Näkeekö se? He näkee. Ja nyt otetaan noin tarkennus on takaisin. Siitä pääset dippaan. Ohjaanko mä sun kättä? Please. Noniin. Nyt mua jännittää. Siellä on kipossa, noin. Helppo kuin mikä. Ei vitsi, ei ookaan. Tää on just se paha. Mä olin eka silleen kielenkärkeni koski tätä. Mä olin silleen ranch. Joo. Mutta tää ei oo ranch. Tää on 3 sipulia. Lukit sen vastauksen. Selvä. Oota hetki. Oot. Toi ei auta. Auttaisikö jos ottaisit silmälaput toisin? Se auttais. Saako toisen? Vai toisen dipin vielä? Eikö toisen dippauksen tähän ekaan? Mitä tuomari sanoo? Saahan. Noin. Joo.
Ei piru. Mä ajattelin, että tää on vartissa ohi, mutta tää onkin ihan koko pitkä ohjelma. Siis tää voi olla rants. Saanko vielä yhden? Voitko sä olla niin julma, että sä laitat ekana sen rantsin? Kolmatta sä et. Multa loppuu se tästä, kun mä nuolin sen. Niin. Anna yksi vielä. Kiltti. Tähän me vedetään rajaa. Jatkossa ei saa kuin kolme. Hei, muistakaa tyypit, ei saa tupladipata. Eli jos oot haukannut jo sipsiä ja nuollut sitä, niin ei saisi tehdä näin uudelleen. Joo. Don't do this. Ei perhana. Se on muuten jatkossa myös, mä vedän sellaisen tuomarilinjauksen, että jatkossa jos sä sanoit, että lukitaan vastaus, niin sit sä lukit. Mä en lukinnut. Lukit sit heti. Tää on kolme sipulia. Lukit sen vastauksen. Sä ennen kuin sä olit edes maistanut, sä olit lukit sen vastauksen. Ai ennen sä maistoit. No tää ehkä oli hipaassu kielenkärillä. Oota, siis tää on, minkä mä sitten lukitsin? Sä lukitsit silloin kolme sipulia. Mä vaihan räntsiin. Oh. Okei. Okay. Lukitsetko tän vastaan? Mä lukitsen. Okay. Mutta siinä voi käydä niin, että nythän kun mä en tiedä, niin se rants saattaa tulla uusiksi. Eli mä saattaa ottaa tällaisia ritskejä. Ritskejä saattaa tulla tässä. Ootko valmis seuraamaan? Joo. Mä ojennan sulle suoraan sipsi, niin sun ei tarvi havita. Onko se dibediu? Ai dibediu. Ei oo vielä dibediu. Pitäisikö sun dibediu se ai valmiiksi? Itse jo? No, oota, mä näytän ensin heille, että mikä on kyseessä. Yes. Se on siinä sun nenän kohdalla. Hei, se dippi. Helppo, haistan jo, tako. No, lukitko? Tako kautta kiven ja kannon. Eli lukit. Joo. Hei, miettikää, jos mä olisin lukinut pelkällä hajulla, oisko saanut 2 pistettä? Oisko niin, että sais 2 pistettä, jos pelkällä hajulla? Ei. Jaa. En valitsisi tätä dippiä, mutta... Uskomatonta, jos... kun mä en tiennyt, että sä oot ikinä maistanut tätä dippiä. Ai tako. Mä en edes tiedä, miltä toi maistuu. Okei, no kiva, että sä paljastit nyt, että se on tako, kun me ei ikinä syö sitä. Aivan. No, mutta ei se mitään. No, mutta sä olit sitä niin varma. Tää on niin instant. Niin, yes. Olit, joo. 1 piste ainakin. Mä oon tosi pahoillani, että mä paljastin sen. Tässä on seuraava. Ei sulle, kun katso. Nyt on pieni dippi. Ei ku pieni sipsi. Noin. Nyt on vähän huolenaihetta. Onko? Haisee vahvasti. Räntsiltä haisee. Ai! Joo. Suuko nenää? Veditkö nenää? Ei! Sweetini. Ai, pistää rintaa. Hajullako ois lähtenyt ranch-puolelle? Okay. Mut mä olin jo silleen, että noni. Lukitseks sä nyt vastaukseen? Joo, sweetini. Okay. Tää on instant, mulla polttaa suussa. Joo. Ja siitä. Onks tässä jo dippe? Siinä on jo dippe. Ei. Onks taas paha? Ei. Siis vastasinko mä siihen ekaan, että se oli ranch? Joo. Okei. Elikkä nyt on se toinen. Elikkä nyt sitten periaatteessa olisi 3 sipulia. Vai onko se 4? 3. 3 sipulia on oikea. Elikkä nyt on taas se tilanne, että nyt taas mietityttää, että onko ranch. Mutta... tää on ranch. Se eka oli 3 sipulia. Tää on ranch. Mä vastaan ranchin uudelleen. Tää on ranch. Tää koostumus on ranch. Tiedätte, kun ranch on vähän paksumpaa. Jos sä sekoitat sweet chillin, varsinkin Amerikan, se on lurua. Ranch on paksua. Eli se on nyt lukittu. Joo. Selvä. Ei, ethän sä muuten voi laittaa samaa dippiä uudestaan. En mä laittaisi. Joo. Vai haluat? Ei. Ei mitään suotta. Onko tässä jo dippe? Siinä on jo dippiä. Peru meni taas enää. Ei voi olla totta. Katastrofi aina. Sulla on enää päässäkin dippi.
Siis tää on 3 sipulia. Sä teet jonkun bränkin tässä. Koska noit... Mä vannon, että ei oo mitään vilppiä tässä hommassa tehty. Tää on 3 sipulia for life. Mikä se eka? Tää on 3... Mä maistan ne 3 sipulia täällä. Mä en kerro mitä ne 3 on. Sä tiedät. 3 sipulia, sweet chili, ranch, taco, American. Mikäs 6 on? Onko sä kuullut? Joo. Broadway. Ei nyt. Mä unohdin Broadwayn. Siis se on nyt pistänyt tämän koko paletin sekaisin. Siis se Broadway oli varmaan se... Broadway. Se Broadway. Musta tuntuu, että Broadway oli se eka. Se, kun se ei ole mulle tuttu dippi, niin se pisti mun paletin sekaisin. Mutta se on voinut silti mennä se ranch oikein. Ja tää on 100% 3 sipulia. Mähän olen 3 sipulia vastannut muuta kuin 1 ekaan, eikö niin? Sä et ole vastannut mihinkään 3. Olenhan sipulia. Ekaan. Ekaan sä vastasit ranch. Joo, nyt on 3 sipulia. Okei, lukitaanko 3 sipulia? Vitsin Broadway, kuka edes ostaa sitä? No, don't hate the player, hate the game. Yeah. Onks tää viimeinen jo? Tää on nyt viimeinen. Okei. Voi vitsi. Mulla on niinku huonolla tsekällä mennyt 3 väärin ja hyvällä 1. Eli jos olisi 1 mennyt väärin, niin mulla olisi parempi kuin se edellinen. Ja se riittää mulle. No tää on kyllä American dippi. Lukitaanko? Joo, helppo. Alright. Saako kattoo? Ei vielä. Aloitetaanko ihan alusta? No joo. Ensimmäinen dippi, sä sanoit, että se on 3 sipulia ja sit sä vaihoit sen. Joo. Sehän alkoi siis näin, että sä maistoit sitä näin kielenkärille ja sanoit, 3 sipulia lukit sen. Niin, mutta ei tietty, kun ei tietty sääntöä vielä. Niin. Ja sitten mä annoin sulle luvan vaihtaa joo. sen. Ja sä vaihoit sen ranchin. Kyllä, kadun. Joo, ja oikea vastaushan oli Broadway. Noni. Noni. Siis okei. Okay. Okei. Okay. Joo. Eli väärin on meni. Yksin virhe. Joo. Noniin. Taco oli seuraava. Mut mähän sanoin. Sä sanoit taco ja sä tiesit, koska mä... Yes. Mä sen very sulle. Much instant. Jep. Kolmantena sä veikkasit sweet chiliä. Joo. Ja sä olit siitä hyvin varma, koska aluksi sä sanoit väärin sen, aluksihan sä rupesit taas puhumaan ranchista. Jee, yeah. Niin hajun perusteella tyyliin. No en muista, ei, mutta... kyllä sä maistoit ja sit sä olit ranch, mutta sitten kun se rupesi se polte tulemaan, niin sä olit täysin varma ja se oli oikein. Yes! Kolmantena oli sitten turmion paikka, nimittäin sieltä tuli sitten ranch. Niin, ja mä vastasin. Ranch. Yes! Eli se meni nyt oikein. Eikö se viimeksi ollut, että ranch meni väärin? Oli, kyllä. Joo. Elikkä nyt synnit on päästy. Kyllä. Sitten... Sä veikkasit 3 sipulia. Joo, tää oli nyt se paha. Tää oli nyt se paha, ja mutta se sä sanoit tunnistavasi kaikki 3 sipulia. Kyllä. Ja se oli... Ja ne sipulit varmaan meni väärin. Koska ne sipulit tuskin on normaali sipuli, punasipuli ja valkosipuli. Ja vastaus... Miksi sä toistat mun sanat? En tiedä oisko ne. Mä veikkaan, että siellä on myös ruohosipuli. Mutta se oli oikein. Yes! 0 pistettä. Nyt ollaan tasoissa viime vuoden, 2017 vuoden kanssa. Kyllä. Ja kuten voit varmaan päätellä, niin myös viimeinen joo, on sitten helmo, oikein. Helmo. Nimittäin Amerikan, joka meni myös viimeksi väärin, joka on helpoin dipeistä mielestäni. Helpoin dipeistä mielestäni. 5/6. Kyllä. Aplodit voi laittaa taustalle. Siis toi Pirun Broadway oikeesti, toi on vai, se niinku... Se jännästi niin kuin ei maistu miltään, mutta sitten se maistuukin ihan kaikelta. Musta tuntuu, että se on jopa tehty niin, että kaikki dipit on laitettu vaan samaa ja sekoitettu. Mä veikkaan, että sitä ei ole niin tehty, mutta siinä ehkä kävi sulla niin. Sulla kävi sellainen pikku moka, että sä unohit sen. Niin, ja mä en ottanut sitä huomioon mun niin. analyysissä. Kyllä. Koska sä olit vähän pihalla siitä, sä joudut maistaa sitä monta kertaa ja selvästi mä veikkaan, että jos sulla olisi ollut takaraivossa se vaihtoehto, niin sä olisit saattanut mennä siihen. Kyllä, kyllä. Se on kuulkaa näin, että ahneus käy lankeemuksen tielle. Näinhän se on. Näin se on. Hei, kiitos todella paljon, että katsoit tätä videon. Mä oon erittäin ylpeä ja tyytyväinen tähän suoritukseen. 5/6 oikein. 1 parannettiin edelliskerrasta.
varmaan seuraavan 10 vuoden päästä tehdään vielä uusi revanssi. Niin, mieti. 2028 dippimaisteriarvoa meikäläinen, dippejä. Meikäläinen varmaan 35V silloin jo, mutta eihän siinä mitään. Tämä on niin mukavaa. Kiitos Tomakselle tuomaroinnista. Ja huomenna mun kanavalla on synttärijuhlina viikon pääpäivä. Ja huomenna me mennään kanootin Lahjesburgeriin. Joten tulkaa huomenna kello 15 mestoille. Kiitos, että katsoitte tämän. Nähdään huomenna tai muuten vaan. Moikka! Moro! And I know there is a reason.